oikeesti mukaan eteen. Veivattava lamppu. Laite. Ei se laite. Mitenkään suksi niinku hallinnassa nyt tiekaukilla. Saattaa oleellisesti vaikuttaa kyllä. Hyvä. Ollaan nyt ensimmäisellä mökillä, vaikka mitään ei näekään. Perttu urhoollisesti auras meille tietä. Siellä on liian pimiä. Siellä ei näe. Ollaan nyt lauantai-aamuna, koska joku 3. päivä helmikuuta. Me ollaan lähdössä täältä meidän yölliseltä vajaa-paikalta. Tämmösen puron varressa. Ooketto. Jokisivustalla pystyssä. Täällä ei oo kovinkaan paljon pakkasta. Melkein tarvii tarkenee ilman pipua. Mutta näytän teille täällä rinne. Aavistuksen verran väkevää tavaraa. Lämpömittari täällä. Näyttäis sanoa, että aavistuksen verran yli 11 astetta. Tulee! Varo Petteri! Tulee jo. Nyt tulee! Silta! Onko sama silta? Tullaanko me siihen sillalle edes? Tästä on vähän kierretty. Siinä oli hieno näytös. Menikö sukset molemmin puolin puuta? Valita jompikumpi puoli, niin se on helpompaa. Me ei saa päättää. Sulla on vielä lapset tekevättä. Puolaaja! Tekeekö tiukkaa? Tuo oli yllättävän paha, kun siinä ei ollut niinku tilaa yhtään. Eikä lunta yhtään. Ois muuten tullut hyvää kuvaa, kun ois täältä ottanut. Se olisi sillä Löit sitten päässä. Sä oot vissiin nähnyt sitä lääkärisarjaa, se on huono homma. Se oli tehota. Aina. Sunnuntai ja kello lähestyy 12:30. Hän hiihteli vähän eteenpäin. Pojat on tulossa. Me ollaan nyt menossa autoa kohti. Nyt on ensimmäistä kertaa ilma seljennyt. Ei tuu lunta. Nyt ei oikein kyllä kaasta päästä aurinkokkaan. Se on semmonen 3 kilometriä vielä autolle. Vähän tapaturmiakin sattunut. Kohta näkyy, kun Lasse pääsee lähemmäksi. Lassella repes korva. Onneksi ei mitään sen kummempaa. Mulla katkes suksi, mutta hyvin ollaan päästy tulla.